Morjesta, se on suurleuka täällä ja just Tallinnasta kotiuduttu ihan tuossa tunti sitten ja heti ensimmäisen sikaritestin aika reissun jälkeen tuliaisia taas maistellaan. Mulle ihan uusi tuttavuus, en tiedä tästä vielä mitään. Hyvän tuoksunen, se on Total Flamin Brightlinen 8 pallo, eli mallinimen tarkennuksena on vielä Preferido. Ja tää on tämmönen perfekto mallinen, hyvin ohkainen jalka. Muuten tää on sellaista pari senttiä suunnilleen paksu, olisikohan täällä tietokoneella siitäkin jotain mainintaa. Nehän tässä näy, mulla on joku outo sivu täällä. Mutta hatun mallista johtuen se leikataan tietysti leikkurilla ja vähän vinoon, tätä ei pysty poraamaan oikein. Tosi siististi lähti. Veto on aika jees. Nyt löytyi muuten jotain tietoja täältä. Tää on yli 2 senttiä, 2,06 ja pituutta tällä on 10 senttiä ja muutama milli siihen päälle. Kylmässä maussa on aika jännä sellainen. Vähän joku vilja tulee mieleen. Sikari on tosi hyvän tuntunen ja niin kuin jo sanoin, niin erittäin hyvän tuoksunen. Makeahko, maanläheinen ja sellainen sikarimainen. Katsotaan kuinka se syttyy. Tää on siis tosiaan sikarimajasta ja hinta ei ollut kova. Olisiko ollut jotain 5 euron tienoilla ja siihen rahaa aika hyvän näköisen sikarin saa. Näytäis miten se on täällä. Euroopan markkinoilla 6,20. Aika kitkerä alkuun. Tää on sellainen niin kuin tuima. Viinietikkainen. Vähän lähtee heti vinoon palamaan, mutta kokeillaan, jos auttaisi antaa vähän lisätulta. Erikoinen malli kyllä tää taas tällainen. Vast polttelin myöskin Tallinnasta aikaisemmin ostetun. Se oli toi Kurkhan kellarireservaatin koi. Sehän oli aika paljon samanmallinen sikari. Kyllä se sitten hiljalleen lähtee palaan. Maku alkoi kuitenkin heti pyöristymään. Tässä tosiaan on jotain makeutta ja hunajaisia aromeet jossain kauempaan taka-alalla. Mielenkiinnon odotan, että mitä tuleman pitää ja palataan kohta taas uudelleen asiaan, kunhan tämä nyt tästä vähän palaa ja etenee. Mut vaikuttaa ihan kivalta. Tämä on oikeastaan aika pirun hyvä sikari. Tässä on myös vähän huonoja puolia. Ajoittain palaa hieman heikosti, eli joutuu välillä jopa antaa lisää tulta. Tai sitten imemään vähän reippaammin, että se taas saa ikään kuin tuulta purjeisiinsa. Mutta nyt taas kun tämä pelaa hyvin, niin tämä on hyvän makunen. Joskus siinä ongelmakohdissa on vähän sellaista pientä kitkeröyttäkin havaittavissa, mutta se nyt ei juurikaan häiritse. Ei ole tosiaan mikään vahva sikaari kyseessä. Ja muutenkin oikeastaan sellainen aika lepposa ja harmiton. Nyt ei enää ole makeutta juurikaan. Toinen vyö on jo jouduttu poistamaan ja palaa aika vinoa. Täytyy sitä kohtaa vähän korjailla. Se onnistuu sille, että tähän vähemmin palaneeseen osaa laittaa lisää tulta hieman, jos se vaikka siitä innostuisi. Eli vähän sellainen, että vaatii hieman ylimääräistä duunia, mutta katsotaan palkitseeko se, jos se on hyvän makunen sitten kuitenkin kokonaisuudessaan, niin se on ihan jees, mutta ei tämä ainakaan nyt ansaitse ihan täysiä pisteet, kun vähän tällaista pientä temppuilua, joka selkeästi vaikuttaa makuun ja poltettavuuteen. Mutta kohtuu hintainen ja ihan jees, mutta ei tämä vielä ainakaan sen kummempi kuin vain sikaari. Katsotaan mihin tämä johtaa ja palataan viimeistään lopussa. Kasipallo on nyt tässä lopussa oikeastaan jo polttelee sen verran huuli ja maku on mennyt kirpsakas, mutta siitä edellisestä parantunut jonkun verran, eli se on ehkä käynyt toimimaan vähän paremmin, se on suoristunut, se on kyllä mennyt sitten uudelleen vähän vinompaan suuntaan. Vähän jätti kylmäksi, onneksi näitä on vielä toinen yksilö, se tarvii uusia varmaan kesällä tuossa grillillä tai jossain sopivassa tilanteessa. Tekninen toteutus nyt ei ollut ihan mikään viimeisen päälle. Onneksi täällä on kuitenkin Hartwallin original.
eli tietysti kyseinen juoma. Maku on sen sijaan ollut hyvä. Laihdellut aika paljon. Nyt on tullut viimein kunnolla pippureita mukaan, mutta ei liikaa. Tässä on sellainen, no itse asiassa Tallinnassa söin kunnon steikin, ribeye steikin, jossa oli sekoitus erilaisia pippureita siinä lautasen reunalla, johon pystyi vaikka vähän dippailemaan sitä pihviä. Siinä oli merisuolaa, aika karkeaa sellaista. Ja sitten vierpippuri, punapippuri, mitä kaikkea siinä oli, aika rouheana palana, niin tästä tulee vähän sellainen fiilis. Joten hyvin miellyttävä maku, kun se saisi toimimaan paremmin, niin olisi parempi. Nyt kun näillä mennään, niin heitetään pisteeksi tälle, josta ei kaivetaan hatun uumenista, sellainen kuin 6,70. Eli vähän nyt ehkä jätti kylmäksi, mutta tässä on potentiaalia. Hinta on sellainen, että jos menet Tallinnaan, niin voin jo tämän perusteella melkein suositella, että käypä kipasemassa. Näitä on siis Sigarimajassa sekä Sigarimajan kuuluvissa topakkosityissä, ja näitähän löytyy Virukeskuksesta ja siitä D-terminaalin läheisyydestä. Ja taitaa niitä olla jossain muuallakin siellä. Virukeskuksesta löytyy siitä Tallinkin City Hotellin vastapäätä olevalla seinällä. Olikohan siinä nyt sitten, mitä kaikki puotia siinä nyt on, mutta niiden pääsisäänkäyntien välistä siltä puolelta, niin löytyy hyvin keskeisellä paikalla. Ihan kaiken kaikkiaan kiva oli poltella, että se ei nyt ole mitään sellaista suurempaa hätää. Ei ollut vähän nyt huonosti palannut, mutta muuten niin ihan jeppis pölli tällainen saunalämmittelysikari. Erittäin kiva, kun kattelit tämän videon, käytit kallista aikaasi siihen. Ja mehän muuten nähdään taas ensi videolla. Moi!